This video has been made possible by RSH Esport Company. Check more about it in the description below. 3, 2, 1. Go! 3, 2, 1. Aja! 70. Puoli pitkä, vasen 6, kirraa, 80. Oikee 5, kirraa, älä lopussa, 80. Nyppy, 70. Nyppy, heti pitkä, oikee 4, älä, dotkoon, aukee, kirraa, 30, vasen 4, älä, 40. Vasen täys, yli nyppy, 40. Oikee täys, 80. Nyppy, vasemmalta, 70. Nyppy oikealta, jarru 50, vasen 4, kirra 3, älä 140, huomio. Nyppy heti, vasen 2, 150. Oikee 4, älä, vaiva alku, 30, nyppy heti, vasen 6, 50, vasen 6, miinus, yli nyppy 30, oikee 5, älä 40, nyppy 250. Vasen 3, älä, kirraa, sumppu, 30, oikee 6, kirraa, 50. Vasen 4, kirraa, yli nyppy, 150. Oikee täys, 100. Oikee 5, kirraa 4, älä, 100, maaliin. Maali.